Hei taas. Tässä opastevideossa kerrotaan, kuinka tuo Wilman uusi toiminto eli tapahtumakutsu toimii. Tässä Wilman etusivulla näkyy nämä tapahtumat. Tällä opettajalla ei nyt satu olemaan mitään tapahtumia varattuna. Mutta täältä löytyy myös uusi toiminto eli uusi tapahtumakutsu, jolla voidaan tehdä tämmöinen kutsu. Eli ensin merkataan tuonne otsikko. Ja sitten valitaan tuosta vastaanottajat. Eli tämä voidaan lähettää huoltajille, opettajille tai opiskelijoille. Ja nyt mä tässä teen esimerkkinä vaikka tämmöisen arviointikutsun. Eli lähetän sen huoltajalle. Myös voi lähettää molemmille huoltajille, mutta nyt lähetän tuolle yhdelle huoltajalle. Selvä. Ja tänne sitten tuo teksti, minkä mä haluan siihen kutsuun. No, ja sitten lähdetään tekemään sitä varsinaista kutsua. Eli tuolla on ruksi, että se vaatii ilmoittautumisen. No sitten tähän kerrotaan, kuinka monta ilmoittautumista me hyväksytään korkeintaan. Täältä löytyy ohjetta asialle. Eli voiko samaan varausaikaan osallistua useampia henkilöitä vai ei. Eli arviointikokoontumisessa sinne voi ilmoittautua vain yksi kerrallaan. Tähän seuraavaan laatikkoon sitten merkitään, että kuinka monta henkilöä voi samasta perheestä ilmoittautua tai samalla Wilma-tunnuksella. Laitetaan sinne vain 3. Ja tuosta löytyy myös ohjeet tähän kohtaan. No sitten lähdetään tekemään niitä ilmoittautumisia. Eli tuolta valitaan se päivä, jolloin tapahtuma on. Tähän merkitään kello, aika monelta se on. Ja monelta se päättyy. Milloin ilmoittautuminen alkaa, ja se oli ilmoitettu tuolla viestissä, että se alkaa 14. päivä kello 12. Tämä voi olla hyvinkin merkittävä asia jossain tapauksessa. Ja milloin se ilmoittautuminen päättyy. Ja se päättyy jo aamulla tuolloin. Mihinkä saakka saa tehdä peruutuksia? No, merkitään se, että se on vaikka kello 10 saakka huomiselle. Ja sitten vielä voidaan antaa jotain lisätietoa. Katsotaan, menikö kaikki oikein, eli tuolta hyväksytään. Näyttäisi menevän. No sitten tähän voidaan lähteä automaattisesti tekemään lisää näitä ilmoittautumisajankohtaa. Eli tuonne voi merkitä paussin 2 tapaamisen välille. Sitten aktivoidaan tämä ensimmäinen merkintä ja tuosta sitten vaan lisätään riviä. Se automaattisesti laskee tuon paussiajan tuohon ja sitten pitää nämä muut samana. Ja hyväksytään se ja taas aktivoidaan toi kakkosrivi ja lisätään sinne ajankohta. Ja kas näin. Nyt meillä on se ilmoittautuminen tehty. Sitten vaan lähetettäisiin se tuonne valituille vastaanottajille. Kas noin. Sinne meni.